tuliko sulla kenties rypäleitä perseestä? Mä tiedän, mulla tuli punaisia rypäleitä. Mitä sulla tuli ulos? Tuliko sieltä kenties sateenkaaria? Tuliko, Mä tiedän, ei tullu, mutta tuliko? Mieti sitä itse, tuliko sateenkaaria perseestä? Mä tiedän, että on nainen, eli ei voinut tulla. Naisilla tulee sateenkaaria perseestä. Sulla ei tule. Sulla varmaan tuli lasinsirpaleita, nuijia, miekkoja ja muuta vastaavaa perseestä. Mutta ei tullut sateenkaaria. Oot sä ikinä miettinyt, mitä tulee, kun paskoo sateenkaaria? Näin vanhana naisena mä tiedän, että sateenkaaren päässä ei ole mitään. Ehkä muutama heteromies, joka haluaa panna sua. Mut se ei tarkoita mitään. Ne on vaan muutama heteromies. Naisena sulla on tissit, sulla on pimpsa. Sä voit mennä kaupungille ja pyytää noin 200 miestä panemaan sua. Ne 2 siellä vitun sateenkaaren päässä ei meinaa yhtään mitään. Ne on niinku, ei yhtään mitään. Niillä jäpillä on vaan rypäleitä perseessä. Niillä on seisokki, kun näkee sut. Niillä on seisokki, kun lähtee pois. Ne panee vaikka vittu oravaa. Ei tunnu missään. Okei, ehkä vähän tuntuu etupäässä, mutta ei tunnu missään. Niillä on rypäleitä. Siellä minne ei kuulu. Siis ei kannata olla semmonen mies. Se on aika paha homma. Ei niinku, mä näen tälläkin hetkellä, kun mä pidän rypäleitä. Joka jälkeen mä oon tolle. Se ei oo yhtä hyvä asia. Siis mä oon tälläkin hetkellä noin 2 ihmisen eessä puhumassa rypäleistä perseessä. Mutta mä muutin sitä aihetta, koska mä tiedän, että sullakin on rypäleitä perseessä. Ja mä tiedän, että sä nautit siitä. Rypäleet perseessä on ehkä paras nautiton, mitä heteromies voi saada. Nainen voi työntää pimpsan aika lähellä sun naamaa, aika lähellä sun penistä, mutta rypäleet perseessä on aikamoinen nautinto. Ensi ne työntää sinne. Ne on ihan kokonaisia. Jonka jälkeen ne hajoo sinne, purskahtaa vedestä. Jonka jälkeen mä tiedän, mistä mä puhun. Mä en oo työty ikinä rypäleitä perseessä. Mä oon ihan täysin heteromies. En oo ikinä työty rypäleitä perseessä. En kertaakaan. Mutta mä tiedän, että sä olet. Sä olet se kuningas. Rypäleitä perseessä kuningas. Sä oot työntänyt vittu kokonaisia saatana rypäle röipsyjä perseessä. Ja se tuntuu hyvälle. Mutta, oot sä ikinä miettinyt semmoista kysymystä, kun että... Oot sä ikinä, niinku, siis, oot sä ajatellut sitä, että sun perse venyy joka kerta? Connected. Ne leviää sinne, vesi imeytyy sinne, rasva imeytyy sinne, josta kummoisista vesirypäleistä. Ja sun perse leviää. Jos sä oot vankilaan, niin sun elämä on ohi. Jos sä puutat saippuan, sun elämä on ohi. Sillä ei ole mitään. Siellä on sitten kirjaimellisesti 2 rypälettä on nakki makkara sun perseessä. Sä et maha sille yhtään mitään. Miltä sitten tuntuu? Tuntuuko hyvälle? No luultavasti tuntuu, kun sä oot aikamoinen gay, mutta heteromiehen mielestä se ei tunnu hyvälle. Ellei sekin muuten piti myös gayksi. Mutta se ei tunnu hyvälle. Sä et nauti siitä. Sä voit nauttia siitä, mutta sä et nauti. Se ei tunnu hyvälle. Rypäleitä persissä ei ole hyvä, mutta lepakota vintillä on mahtavaa. Terveisin Apina. Jolla on TJ6. Saatana aamukasat, haistakaa pasna, ei sen tarvitse. Missä mä kuulette?